Huomenta. Me ollaan täällä reilun 2 000 korkeudessa Dolomiiteillä. Tervetuloa seuraamaan mun päivää. Aloitettiin päivä pienellä siivouksella, niin nyt on paku taas hienon näköinen ja täällä on mukavampi viettää sunnuntai-päivää. Nyt on 5 päivää kisaa, eli Lavaredo Ultra Trail juostaa tuossa ens perjantaina. Nyt on kaikki kovat treenit tehty, niin tänään on tämmönen aika kevyt palauttava päivä. Nyt tässä vedetään pikku aamiainen ja sen jälkeen olisi tarkoitus lähteä varmaan tonne pikku lenkille. Joku tommonen palauttava 1,5 tuntia suunnilleen. Sitten pikkasen töitä pitäisi tehdä vielä tuossa koneella ja sitten muuten semmoista kevyttä nautiskelua täällä hienoissa maisemissa. Käydään varmaan uimassa tuossa ja semmoista. Aloitetaan päivä pikku virkistyksellä. Nopea pikku pulahdus tässä viereisessä lammessa. Lähdetään kokeilemaan, kuinka viileä toi vesi. Onks kylmä? Kivet on myös liukkaita. Kaikki hyvin? Noin. On aika raikasta. On 3 tunnin kevyt lenkki tehty, niin otetaan pikku suihku. Eli tos lenkin ajan, niin tää suihku lämpee myös tossa auringossa katolla. On aika lämmintä vettä. Tää on oikeesti tosi lämmin. Aika kova. Lähdettiin pikku ajelulle ja päätettiin ensi yöksi vaihtaa työpaikkaa. Mennään varmaan tommoseen tuttuun ja turvalliseen hyväksi havaittuun mestaan. Siinä on vessat vieressä ja siitä saa hyvää lähdevettä. Ja siellä on rauhallista. Mennään sinne varmaan nyt. Aika luksusta, kun saadaan suoraan raikasta lähdevettä otettua täältä. Voidaan juoda rauhassa niin paljon kuin halutaan ja käyttää ruoanlaittoa niin paljon kuin halutaan. Ei tarvi siitä huolehtia. Ja maistuu hyvältä. Päivälliseksi Liina loihti meille tämmöstä todella hyvän näköistä pasta, tofu, kesäkurpitsa, paprika, pataa. Käydä kimppuun. Pakkailen tässä jo kisavarusteita ja energioita valmiiksi ensi viikon kisaa varten. Voitaisiin käydä vähän läpi, että minkälaisilla kamoilla mä lähden sinne liikkeelle.
Kengiksi mä laitan, tai jalkaan mä laitan varmasti pulsarit, joko noin normiversiot tai sitten nää soft ground versio. Sitten mulla on lamppu, lupinen piko lähtee päähän ja sitten varalampu lähtee tämmönen vähän kevyempi petseli. Sitten no energiat tietysti pakkaili huoltoihin. Liina lähtee huoltamaan ja mulla on eri pituisille huoltoväleille sitten vähän eri verran energiaa mukana. Eli nostin vauhtikarkkeja, tuttua kamaa ja on uponnut hyvin viime kauden kisoissa. Ja lähtee suunnilleen joku kilon verran vauhtikarkkeja yhteensä koko kisa-ajaksi. Sitten liivi, Salomonin 5-litrainen Sense Pro. Ja tietysti 1,5 litran lötköpullot siellä mukana. Jos on tosi kuuma päivällä, niin sitten varmaan otan yhden vielä lötkön huollosta lisää. Kello, suuntanaan 9 peak, lähtee ranteeseen. Sitten ihan perus juoksusortsit, Salomon lähtee päälle. Ja varmaan, no vähän kelin mukaan, että laitanko T-paidan vai pitkähiäisen, mutta pitkähiäinen on pakollisessa varusteessa, eli se lähtee reppuun joka tapauksessa. Perus pitkähiäinen paita siis. Ja pakollisessa varusteessa myös on sadehousut tai jotkut trikoot. Mä otan tämmöset sadehousut, jos sataa, niin sit tuolla vuorella niin pysyy lämpimänä. Ei oo ihan läpimärkänä. Sitten hanskat. Mun lähtee Salomonin vedenpitävät hanskat käyttää mukaan. Salomonin vedenpitävä takki tietysti on myöskin pakollisissa varusteissa. Tereppuu. Sitten mä otan hatun. Pakollisissa varusteissa on joku hattu tai joku bandana tai joku puffi vastaava. Niin mä otan hatun ja jos tulee lämmin keli silloin lauantaina, niin sitten hattu päähän ja suoja auringolta. Sitten tietysti muita pakollisia varusteita, lämpöpeite, side, pilli ja puhelin lähtee mukaan. Siinä oli varmaan kaikki. Joo. Aika paljon kamaa tulee reppuun. En ole punninnut kuinka paljon painaa kisareppu, mutta on se varmaan lähemmäs 2 kiloa, mitä se painaa. Noin, nyt alkaa olla päivän työt tehty. Ei mulla tänään ollut kuin tässä muutama ohjelma ja vähän kysymyksiä vastailua ja semmoista. Nyt voidaan rentoutua loppupäiväksi. Päivän päätteeksi mä hyppään vielä Terabodin palautuslahkeisiin ja jalat sitten valmiina palautuneena kisaviikkoon. Tänään mä ajattelin ottaa tommosen tehokkaan 45 minuuttisen täydellä teholla. Eiköhän laiteta lahkeet rullaamaan.